Mitä sitten, jos ei halua elää enää? Nämä oli mun ajatuksia silloin joskus 14-vuotiaana, kun mä en ollut vielä antanut elämääni Jeesukselle. Mä aloitin käyttää alkoholia joskus silloin 12-13-vuotiaana ja aluksi kaikki oli tosi hauskaa ja jännää, mutta sitten pikkuhiljaa se koko touhu menetti merkityksensä ja se ei enää ollut niin kivaa. Semmoinen valtava tyhjyys oli mun sisällä ja mä yritin leikkiä semmoista kovaa tyttöä, valehtelin, kieroilin. Ja se kaikki vaan aiheutti sen, että mulla oli tosi paha olo mun elämässäni. Moi, mä oon Teija Lahna ja mä haluaisin kertoa, miksi mä oon tänä päivänä uskossa. Mä oon ihan lapsesta saakka uskonut kyllä Jumalaa ja mä tiesin, että kaikki nämä raamatun asiat on totta ja mä sain kokea ihan konkreettisen rukousvastauksenkin elämässäni. Mutta sitten kun mä siirryin yläasteelle, niin jossain vaiheessa väärät asiat alkoi tulla mun elämään. Ja se semmoinen lapsen usko jäi sinne taka-alalle. Mä en koskaan voinut kuitenkaan unohtaa sitä, että taivaassa on Jumala, vaikka mä elin täysin raamatun vastaista elämää. Mä aloitin käyttää alkoholia silloin joskus 13-vuotiaana ja se aluksi oli tosi hauskaa ja jännää se sellainen touhuaminen, mutta pikkuhiljaa semmoinen tyhjyys mun sisällä alkoi kasvaa ja se ei enää ollutkaan kivaa. Mä kuuntelin semmoista raskasta heavy metal -musiikkia ja missä lauluissa ihannoitiin pimeyttä ja pimeyden voimia ja valtoja ja itsemurhaa ja niistä asioista ne kaverit usein laulo. Ja myös ne asiat alkoi vaikuttaa mun elämässä ja jotenkin sen kaiken tuskan keskellä, mitä sillä hetkellä omassa sisimmässäni koin, niin myös kuolemasta ja itsemurhasta alkoi tulla semmoinen vapauttava asia mun elämässä. Se elämä oli aika raskasta. Piti kieroilla ja yrittää olla jotakin, mitä ei oikeasti ollut. Mä kuitenkin tiesin koko ajan, että Jumala on olemassa. Mä olin lapsena saanut kokea ihan semmoisen konkreettisen rukousvastauksen. Jumala oli puhunut mulle. Ja vaikka mä elin täysin raamatun vastaista elämää ja tein omia valintoja, omia päätöksiä, mitkä soti Jumalan sanaa vastaan, mä en koskaan voinut kuitenkaan unohtaa sitä, että on Jumala taivaassa, jolle myös minä eräänä päivänä tuun vastaamaan elämästäni. Mutta sitten siinä vaiheessa, kun mä olin elämässäni siinä pisteessä, että mä mietin, että mitä järkeä tässä kaikessa enää on, miksi jatkaa elämää, niin mä sain käsiin semmoisen yhden hengellisen kirjan, missä se päähenkilö tuli uskoon ja sen elämä muuttui tosi radikaalisti. Ja sillä hetkellä mä ajattelin, että mä haluan kokea tuota samaa. Ja mä ajattelin itse asiassa näin, että mä kokeilen, annan mahdollisuuden Jeesukselle, että jos se Jeesus ei voi mua auttaa, niin sitten mä päätän oman elämäni. Ja mä luin, siinä kirjassa oli semmoinen rukous, mä luin sen rukouksen, että Jeesus, tuu mun elämäni Herraksi ja anna mun synnit anteeksi. Ja sillä hetkellä mun tunne maailmassa, mä en kokenut mitään erityistä, ei ollut kyyneliä, ei ollut naurua, mutta siinä hetkessä mä sain uudesti syntyä Jumalan lapseksi. Se semmoinen tyhjyyden tunne, mitä mulla oli aikaisemmin ja halu kuolla, niin se lähti pois mun elämästä. Ei tarvinnut enää lähteä ryyppäämään niiden kavereiden kanssa, eikä oikeastaan ollut haluakaan, vaan tuli se halu lukea raamattua ja olla Jumalaa lähellä. Koska tiesi, että sillä elämäntyylillä, mitä mä ennen elin, niin sillä mä en saavuta mitään. Mä olin kokeillut sitä ja se ei antanut mulle mitään. Ja tuli se tietoisuus siitä, että vaikka elämä loppuisi koska, niin on matkalla taivaaseen. Se tyhjyys, mitä oli aikaisemmin sisäisessä maailmassa kokenut, niin se oli otettu pois. Ja tuosta tilanteesta on nyt noin vähän reilu 19 vuotta aikaa. Mä olin silloin 15 ikäinen. Ja tänä päivänä mä voin sydämestäni sanoa, että Jeesus on mun Herrani. Kun mä olin ollut joku muutaman kuukauden uskossa, mulla ei ollut uskovasta seurakuntaa vielä siinä vaiheessa, mutta mä olin vilpitön Herran edessä ja mä luin paljon raamattuja, rukoilin ja
mä pyysin Jumalaa opettamaan mua ja siihen aikaan mä kuuntelin edelleen semmoista punk-rock-musiikkia. Mä olin kaikista sen rankimman heavy-musiikin jättänyt pois, koska mä koin, että mä en enää tarvitse tuommoista musiikkia elämääni. Ja sitten kun semmoinen eräs biisi, missä laulettiin ryyppäämään lähdöstä, niin se soi siellä mun soittimessa, niin välittömästi Jumalan pyhä henki puhui mulle, että Teija, ethän sä enää allekirjoita noita sanotuksia. Ja siinä tilanteessa, vaikka mä olin aikaisemmin vannut sen bändin nimeen, niin mä sain jättää tommoset musiikit pois kokonaan. Sillä ei oikeastaan ole niinkään väliä, kuinka pitkä aika siitä on, mutta sillä on, että tänä päivänä mun elämäni kaikkinensa kuuluu Kristukselle. On ihana tietää se, että oli elämässä minkälaisia tilanteita tahansa, oli iloja tai suruja, niin Jeesus on niiden kaikkien keskellä. Mä oon 34 ikävuoteen mennessä ollut järjestämässä kahden mun perheenjäseneni hautajaisia. Ne on ollut mun elämässä vaikeita tilanteita. 9 vuotta sitten mun oma isäni kuoli ja 5 vuotta sitten mun oma sisareni. Mun täytyy sanoa, että jos näissä tilanteissa Jeesus ei olisi ollut mun Herra, niin mä en olisi selvinnyt. Kaiken keskellä on saanut aina turvata Jumalaa ja tietää, että hän vie eteenpäin. Raamatussa sanotaan, että kaikki yhdessä vaikuttaa niiden parhaaksi, jotka Jumalaa rakastaa. Se on ihana tietää, että tuli meidän elämään minkälaisia tilanteita tahansa. Oli ne niitä ilonpäiviä, onnehetkiä, tai oli ne niitä raskaita asioita, niitä surun hetkiä. Niin kun elämä on annettu Kristukselle, niin kaikki tulee Jumalan rakastavien käsien kautta. Ja meidän elämässä ei tapahdu silloin mitään sellaista, mitä isä ei sallisi. Ja jos et vielä tänä päivänä ole uskossa, niin älä siirrä ratkaisua huomiseen. Meille ei ole luvattu huomista, meillä on vaan tämä hetki. Anna elämässä Kristukselle jo tänä päivänä. Mä uskon, että jokaista ihmistä Jumala kutsuu pelastukseen ja parannukseen. Ja tunnustamalla syntinsä ja hylkäämällä ne, niin ihminen voi syntyä uudesti ylhäältä Jumalan lapseksi. Me ei tarvita siihen mitään erikoisia suuria kokoustilanteita, vaan se voi tapahtua ihan omassa yksinäisyydessä rukoilemalla ja tunnustamalla Jeesukselle syntinsä. Ja se on varmasti semmoinen päätös, mitä ei tarvitse koskaan katua, kun elämänsä Kristukselle antaa.